No niin, kiitokset Riitalle ja Johannalle tästä esittelystä. Ja tässä paljon on työtä tehty. Ehkä semmoinen yksi asia, joka tuli tässä oikeastaan työn loppuvaiheessa, niin tuo tuulivoima, nämä varaukset, niin se vaan todettiin, että me sitten kun lopullista kaavaa tehdään, niin käydään sitten, perkataan se paremmin läpi ja nähdään siellä, mitkä alueet jo jostakin muusta syystä karsiutuu pois. Että sitä ei kerta kaikkiaan vaan keritty tässä lähteä muokkaamaan. Ja nyt mennään sitten keskusteluun, ja kun on tämmöinen iso porukka ja on tiivis asia, niin käytetään ihan eduskunnassa käytettävää debattikeskustelun rajoja, eli 2 minuuttia on maksimipuheenvuoron pituus, että saadaan riittävästi mahdollisuuksia osallistua keskusteluun. Ja lähdetään liikkeelle. Haluatko Mika jotakin tässä vaiheessa, ei sen kummempaa, niin nyt on mahdollisuus esittää kysymyksiä Riitalle, Johannalle ja sitten Mikalle. Ja olkaapa hyvä. No niin, siellä perällä. Minä en valitettavasti tunne kaikkea ilta. Joo, Esko Sain tuosta Oulusta ja Kiitta Mökkiläinen tuosta Altakemiasta, jossa tuo sininen täplä. Tämä keskustelu käydään, kaavassa on paljon toki asioita, mitä pitää ottaa huomioon, mutta jotta keskustelu muotoutuu oikeille urille, on tärkeää, että terminologisesti ymmärretään kaikki, missä itse kukainenkin asemissa niin sanotusti on. Se ensimmäinen kysymys oli se, että mitä Kuusamon kaupunki tarkoittaa uraanikaivoksella. Tällä tarkoitan nyt sitä esimerkiksi, että jos tämä paljon puhuttu Joomasuo-hanke on nimetty kultakaivokseksi ja siinä sivutuotteena louhitaan uraani, niin onko se kunnan näkökulmasta niin kuin uraanikaivos, kultakaivos vai näiden yhdistelmä? Eli meneekö se sen kunnan määritelmän mukaan sellaiseksi, johon ei voi kaivostoimintaa laittaa? No niin, kiitoksia Mika. Puheenjohtaja, ydinenergialaki ja asetus on se, joka lähtee sitten, joka määrittelee, mikä on uraanimalmi ja mitkä ne määräykset, kuinka paljon siinä mitäkin on. Ja kylläkään niin voisi olettaa, että niihin pitää tukeutua. Merivedessäkin on 3 grammaa tonnia uraanissa, että mihin se muuten se raja vedetään kuin siihen, mihin lainsäätäjä se on asettu. Kiitos. Mä käytän sitä 2 minuutista vielä pätkän. Tullaan tässä siihen, että tehdään paljon työtä ja kuluu ihmisillä paljon energiaa siihen. Meillä on paljon Kuusamo-alueelta tutkimustietoa. Me tiedetään, missä merkittävät uraanivyöhykkeet sijaitsee. Ja jos ne pitoisuudet ylittää nämä kyseiset rajamääritykset, niin eikö nyt tässä vaiheessa olisi järkevää tässä kaavassa ottaa tämä asia huomioon ja yksinkertaisesti rajata se sitten sitä kaivostoiminta ulos, kun kerran tiedetään ja tunnetaan. No niin, siellä on nyt mahdollisuus lausunto ja antaa. Niin. Jukka Tervo, minä vaan kuntalaisena kysyn sitä, että mikä tämä on saanut tämän kaavoituksen aikataulun tämmöisen, että nyt tämä pitää tehdä ja tätä tehdään nopeutetussa aikataulussa, että ei ole kuin pikkusen aikaa. Ja kuulemma maakuntakaava on keskeneräinen, että ennenhän opittiin silloin, että maakuntakaava tehdään ensimmäinen ja sitten ruvetaan muuta tekemään. Että mikä onko tämä tosiaan kaivoskaava? Puheenjohtaja, ensimmäisen kerran minä kuulen, että kaavoitetaan liian nopeasti. Yleensä se on just päinvastoin, että byrokratia jauhaa eikä kaavoja tuu. Onhan tämä nyt kuitenkin sieltä 2013 vuoden alusta jo ollut perusselvitysvaiheessa. Tämä on tässä nyt se parisen vuotta jo mennyt. Niin minä kysyn oikeastaan, tuo viimeinen on, että onko tämä kaivoskaava? Eikö tämä ole yleiskaava? Eikö se otsikkokin ole yleiskaava? Se luonnonvarat tässä niiden käyttö on iso asia. No niin, ja Tero Kokko, ole hyvä. Oli hyvää iltaa kaikille. Tero Kokko tarkastelukunnan jäsen Kuusamo. Ja oikeasti myös pari perustuslaitosaineista juttua tässä, että kun siellä luki säännöksessä, että luonnon elinkeinolle pitää etsiä muita alueita, mutta se on ensimmäinen asia, mikä on ristiriidassa. Ja sitten toinen asia on se, että miten kaava ottaa huomioon perustuslain alkuperäiskansojen oikeuden luonnonvarojen kestävään käyttöön perinteisen kanssa säilyttämään. Puheenjohtaja, nämä on varmaan sellaisia asioita, että kun kaavavalitus tuli, niin oikeusasteet ratkaisevat ne ja sieltä saadaan oikean vastaan. No niin, ja Mika Leipu.
Joo, kiitos puheenjohtaja. Ensinnäkin niin Jukka Tervolle, niin tämä on kaivoskaava. Tämä on kaivoksen yhteensovittamista ensisijaisesti suhteessa muihin elinkeinoihin ja maankäyttötarpeisiin siinä kaavatyössä ollut. Toiseksi kaikille tärkeää muistaa, että tämä ei-kaivostoiminta-alue ei näy Rukakuusamon osayleiskaavassa, joka on kanssa samaan aikaan nyt julki, ja siihen kuulemisaika ja lausuntoaika päättyy heinäkuun loppuun, ja se on tässä kaavoitusputkessa pitemmällä. Siellä on jopa merkitty virkamiesten puolesta Rukan Sivakaarion määrästyksen on kaivospiiri, ja sitten tuo koko Kitka Rukan välillä ei ole mitään kaivoksia rajoittavaa toimintaa niin kaavamerkintöjä. Ja sitten kun tuolla oli kaavakonsultti näytti, että ykkösen valuma-alueet ja kakkosluokan valuma-alueet ja riskialueet, Kitkajärven ja Riisitunturin väli on kyllä louvinta-alue, kyllä kaivostoiminta-alue, Kitkajärven pohjoisosa, Kotti Maanikavaara, Sarjovaara, Olman puiston ympäri on kyllä louvinta-alue, kyllä kaivostoiminta-alue, Rypaan ja Kuusingin väli ja Rypaan ja Suiningin väli, Vaimosuon, Uraanimalmio on kyllä kaivostoiminta-alue, kyllä louvinta-alue Kuusingin vesistön ympärillä. Tätä valuma-aluetta ei ole mitenkään suojattu kaivostoiminnalta. Tämä on ensisijaisesti kaivokseen yhteensovittavista Kuusamoa. Sitä se on ollut kaavatyössä ja tässä kaavan luonnostelussa koko ajan. Ja niitä on ajettu eri alueille. Tässä pyritään ajamaan kaivostoimintaa Kuusamoa. Ei kaivoksia alueen rajauksesta, niin varmaan keskustelu jatkuu vieläkin, koska se tässä kunnan hyväksymiskäsittelyssäkin vielä asetti vaihtoehtotarpeita. Mehän varmaan tehdään tämä asian tiimoilta jatkossa varmaankin vähän tarkempaa selvitystä ja tarkempaa perustelua ja tarkempaa rajausta. Että tämä on nyt tämmöistä alkuvaiheen tunnustelua tässä, että hankitaan lisää lähtötietoselvityksiä ja aineistoa, jonka perusteella voidaan ihan juridisesti perustellen rajata se alue niin tarkasti, että sieltä löytyy nämä luonnontoon pohjautuvat perusteet, millä tämä alue on rajattu. Pitkältihän tuo nykyinenkin rajaus kyllä sitä noudattaa, mutta esimerkiksi sillä tavalla ehkä vähän hämäävä, että meillähän sillä toinen määräys sanoo, että kilometri tähän isoista vesistöistä ei saa perustaa kaivoksia, eli käytännössä se määräyshän turvaa tuon Kitkan vuoteisrannan. Ja monet muut määräykset turvaa noita muita alueita, että sinnekään ei niitä kaivoksia tule. Että tavallaan sitä on monta eri määräystä, jotka kieltää sen kaivostoiminnan, ei yksistään tämä. No niin, kiitokset. Ja Esko, olipa hyvä. Joo, minun ikäisyys oli niin kovaa pistettä, että minä olin ihan työkyksyyn päätöntöitä. Mutta tämä hänen se ensimmäinen puheenvuoro, mikä minä tuossa kuuntelin, oli, että ei työpaikkoja merkitty yhtään kaivostoimintaa. Miten tämä näin? Kyllä siellä se ei ollut tuossa minun paperissa, siinä ei ollut, mutta niitä on onnissa olemassa. Niin. Tämä on tuossa sellainen uutinen, että tämä pitäisi tavallaan ottaa kaikkien meidän toistettavuutta. Eihän vaikka arvostaa perusteeseen, se on tarvitsee työtä. Kyllä siellä meidän muun muassa Mustavaara on jo laskettu siinä äänitetty. Mutta kun on Kuusamon päivästä. Mutta Kuusamon syntyvät työpaikat, siitä oli kysymys. Niin, että kun ei yhtään paikka, niin että se ei ole tuossa perissä, mikä muuta. Kyllä ajattelin, että tämä on päivä sen hyvä homma, että tuota. Ei ole. Niin, ei yhtään paikka. Ei ole. Ei ole. Niin puheenvuoro. Ei ole. Se on äänistä, kun työpaikka. Se ei ollut mulla se ajankohtainen, niin vaan paperi. Oliko tämä kullahetten esitys tämä, mikä tämä naisen, tai hänen oma, tämä työryhmä? Onko tämä kullahetuksen tuota esittämään? Tämä on kaupunginhallituksen esityksen tavallaan näyttäväksi panemaan. Tämä oli kullahetuksessa käynyt jo tämä? On käynyt. No hyvä juttu, tällainen tuo akkahomma ei nyt ollenkaan pitänyt. Kun puhutaan Rukan alueesta ja kaupungista, niin kyllähän se käsittää koko Pohjois-Kuusamon Riisivaaraa myötä pohjoiseen päin. Me puhutaan Rukan kaupungista. Ja se tarkoittaa sitä, että
nyt tälle alueelle ei pitäisi tuota tämmöisiä häiritäkään niin kuin kaivostoiminnan tyyppisiä ratkaisuja, puhumattakaan tästä pohjavesihommasta. Niin tuota, tämä niin kuin on yksi on tärkeä tekijä. Ja tuota, yksi sitten, mikä jää puuttumaan kaivosta, oli, että köyhille liikenteen väylä puuttuu Kuusamosta Rotalle. Onko siitä puhuttu mitään? No niin, nyt tuli aika tässä, niin Mika vastaa. Puheenjohtaja, tuota, niin kuin tuossa aiemmin jo Riitan esityksessä todettiin, niin tämä liikennekysymys on semmoinen, jota tullaan vielä tarkastelemaan. Ja kevyen liikenteen yhteydestä Rukaan ja Kirkonkylän välillä on puhuttu jo vuosia. Mutta löytyykö siihen sitten tuki ja rahoitus, millä se toteutetaan, koska se on aika kallis yhteys ja saadaanko se valtio maksamaan siihen, niin nämä on semmoisia kysymyksiä, joita selvitetään ilman muuta. No niin, annan Mika Flöitille, mutta tähän debattikeskusteluun kuuluu se, että samalle ei kovin monta anneta, että siinä on aina meidän tietää luvussa. Mika oli tällä. Kiitos puheenjohtaja. Kaksi muistutan kaikille. Ensinnäkin tämä ensimmäinen kysymys, uraanikaivos toimintaa termi, ja korostan, että muistakaa kaikki Mankisen vastaus, se ydinenergialaki ja se pitoisuusraja taloudellisesta uraanikaivosrajasta, tuotantorajasta, on se, millä tässä kikkaillaan tulevaisuudessa ja minkä varrella kaivosyhtiö Trafo on hyvä tälläkin hetkellä hakee kaivostoiminnan kaivospiirin laajentamista juomaisuuden ja tekee uutta hyvää. Ja tämä on niin kuin, tämä peli ei ole todellakaan ohi. Nämä kaivoskannattajat yhä haluaa tämän juuri tämän, ettei se ole uraanikaivostoimintaa, koska se on kultakaivos ja sitten jälkikäteen tehdään talonvarjelta haetaan uraanituotantolupaa. Niin tämä on se kuvio, millä yritetään juomaisuutta ajaa läpi. Ja toinen asia, tärkeä huomio on, että Rakon Mainingin vaihtoehto kakkosalue, Maanikavaara, rikastuslaitos ja kaivostoiminta-alue Maanikavaara alueelle Draconin ja Peldeveren valtauksien sille alueelle ja sitten louhiminen ja muualta sinne on se yksi vaihtoehtoinen kuvio. Ja tuo Pohjois-Kuusamon kulma Maanikavaara-alueella on täysin merkitty kyllä kaivostoiminta-alueeksi. Ja sitten erittäin tärkeä huomio, että tässä ei kaivostoimintaa alueella, tässä Kitkan Rukaa ollenkaan alueella, käytännössä Rukaa ja Kitkan välissä Kouvervaarasta aina käylään, niin sillä alueella, vaikka minä esitin kaupungin hallitukset, siellä pitää olla malmien etsintäkin kielletty, kairaaminen uraanivyöhykkeellä, niin valitettavasti hävisin äänestyksessä. Eli sinnekin yhä kuitenkin luvitettaisiin varauksia ja valtauksia ja sallittaisiin kaivosyhtiöiden malmienetsintä. Sehän haittaa kiinteistökauppaa Rukalla ja Kitkan mökeillä ynnä muualla ja alueen ihmisten ja kyläläisten elinkeinojen kehittämistä, kun epävarmuus jatkuu. Tätä kaavaahan markkinoitiin mediassa, että täällä estetään valtauksien tulo ja kaivoshankkeiden tulo. Eli tässä tämmöistä kikkailua koko ajan, koko prosessissa on ollut aina kaavatyöryhmistä lähtenyt. Ja niin kuin aina Mikalle vastauspuheenvuoro, niin minä toivon myöskin, että täällä on paljon metsänomistajia, tai täällä on valtaosa olla myöskin metsänomistajia, mutta tässä metsäpuolelta ihan voisi käyttää puheenvuoron. Mika, olepa hyvä, sitten räjäläinen seuraa. Ja kaupunginhallitus teki päätöksen, se tuli lautakunnan kautta ja tuossa on versio, joka on päätetty asettaa nähtäville ja 3 kuukautta nähtävillä ja siihen otetaan kaikki kannanotot maanomistajilta, että viranomaisilta ja sen jälkeen tätä käsitellään uudelleen lautakunnassa, hallituksessa ja varmaan valtuustoiltakoulujakin pidetään, on tämä sen verran iso asia. No niin, Raija Haapakoski, ole hyvä. Ja mä syyttämällä pannaan koko hommaa. Itse voi sanoa, että 90-luvun alussa on ensimmäiset palaverit tavallaan tuon tiimoilta kuullut ja nyt 3-4 vuotta sitten on viimeksi tuolla Rukan yrittäjien kanssa tilaisuudessa, että tuonne Rukan länsipuolelle on haluttu tavallaan, että tuo karhunkierros on koettu vähän liian raskaaksi, että sinne Kitkan rannalle päin on haluttu reittiä ja
luonnosteltu ja riittää varmaankin ehkä parhaiten tuntee sitten niitä yksityiskohtia, että olepa hyvä. Joo, tuo reitin sijaintihan on määritelty sen ympäristön vetovoiman mukaan. Tuolla pohjoisessa, kun se lähtee tuolta Pesäjärven pohjoispuolelta olevaa pohjavesialuetta pitkin, pohjavesialuethan on joka tapauksessa jo suojeltu ja sillä tavalla, että siellä ei mitään rankempia ja muita toimenpiteitä saa tehdä. Ja siellä usein on hyväkuntaiset maastot, minkä vuoksi se siltä alueelta lähtee. Siellä on harjujen suojelualue, kesälahti ja sitten nämä kylät, Kitkanrannan kylät, jotka voi hyvin tarjota palveluja näille tuleville reitin käyttäjille ja sitä kautta kehittyä myös matkailun alalla. Siitä se on viety Kitkanrantaan tuo reitti. Sitten täällä puolivälissähän on Kouvervaara ja Naatikkavaara, jotka on jo nykyisellään tunnettuja kohteita, minkä takia se reitti on sieltä kautta osoitettu kulkemaan. Ja Vasaranperän kylä, jolle oli ajateltu tämmöistä tulevaa kehittymismatkailukeskuksen roolia, niin se voisi tätä kautta sitä roolia alkaa kehittämään, kun esimerkiksi nämä reitistöt syntyisivät. Ja sitten kun lähdetään etelämään tuosta Vasaranperältä, niin tullaan tuohon Oivannin harjuketjuun, jossa on tämmöinen hieno Rotkojärvi, en muista mikä sen järven nimi oli. Sen kautta on... Mikä? Kuoppijärvi punaisella tähdellä merkitty. Se tuli esille näissä sidosryhmätilanteissa. Siellä osallistujat mainitsivat, että täällä on erityisen hienot maisemat paikat, jonka kautta tämmöinen reitti kannattaa laittaa. Ja sitten se kiertelee tuolta suojelualueiden lomitse tuonne Oivannin harjulle, jossa on todella hienot maisemat myös harjujen suojelualueet. Ja sieltä ohjautuu sitten jotakin reittiä kautta tänne Petäjälammille, jossa on olevat matkailupalvelut. Eli ne matkailijat, jotka majoittuu Petäjälammille, pystyy myös hyödyntämään ja käyttämään tätä reittiä. Se niin kuin tukee tätä matkailun kehittämistä tuolla vyöhykkeellä ja samalla vähentää sitä Kitkan reitin kulumista. Ja ehkä vähän kulkijaystävällisempi on tämä reitti, maltillisempi kuin se karhunkierros nykyisellään. Eli sopii ehkä ikääntyneemmällekin väelle paremmin tämä tie. No niin, ja Teuvo Ojala on seuraavassa. Minä tuosta muutaman sanan tuosta malmietinnän, että olen metsäammattilainen ollut aikanaan ja tuota Kitkanrantaa seurannut. Niin tuosta kaivostoiminnasta muutaman sanan. Minä vuonna 60 sain nimityksen yhtiöön ja kiihtelin tuota Kitkanrantaa tuonne Mäntyniemeen. Siinä isäntä seisoi pihalla ja kaksi porakonetta valutti siinä pellolla, jossa malminkonneita. Niin minä, että mikä tuo jyske on, niin isäntä sanoi, että siinä on malmietsintä käynnissä ja siihen tulee kaivos. Ja ilmeisesti tässä vielähän saapi asemapäällikön paikan, että rautatie tulee varmasti. Tämä lähtökohta on jäänyt mieleen minulle ja siitä lähtien on tuota Kouvervaaraa tutkittu ja korattu. Minä olen niitä vapoja mitannut ja isännille korvauksia hakenut. Kaikki kyllä malmiyhtiöt on maksaneet, mitä minä olen yhtiö laittanut. Niin niitä on tullut eräitä reissuja. Ja siitä asti on tätä Kouvervaaraa mitattu ja tunnittu ja kaivostoimintaa tutkittu, mutta ei ole vielä lähtenyt kunnolla käyntiin. Ja minä eiköhän panna tämä vetulontikorista pois nyt, että lopetetaan tämä Kouvervaaraa. No niin, uusia termejä tulee sitten. Pekka Virtanen. Niin, puheenjohtaja. Viitaten Mikas myöten puheenvuoroon, niin kysyisin Mika Mantiselta, että kun tässä on etenemässä kaksi pyrin ristiriitaista kaavoitushanketta, yleiskaava ja Lukakuusamo osa-yleiskaava, jotka ainakin tämän kaivoshoman suhteen on pahassa ristiriidassa, koska tämä Järkimmäinen ei sisällä kaivoskieltoalueita, niin ensinnäkin kysyisin, että millä tavalla tämä ristiriita tulee poistumaan aikanaan, niin kuin että yleiskaava ja ohi osa-yleiskaava vai kuinka, ja toisekseen sen, että koska tämä osa-yleiskaava on käsittelyssä pitemmällä, niin voidaanko sen nojalla ajaa kaivoshankkeita, kun yleiskaava on vielä kesken. Niin, Mika on hyvä. Puheenjohtaja, oikeastaan voisin tuohon vastata, että kysymyksessä on tämä yleiskaava, mitä me nyt ollaan laatimassa, niin se on tämmöinen yleispiirteinen strateginen paperi,
joka hyvin pitkälle, ainakin minun mielestä, tämä, esimerkiksi tämä Ankka nyt, kun sanotaan, että Kuusamon kaupunki ei, täällä yleisesti puhutaan, että ei kaivostoimintaa, ei se semmoinen se merkintä ole. Se merkintähän on matkailutoimintojen alue, jossa on todettu, että Kuusamon kaupunki ei tule kaavoittamaan uuden kaivoslain mukaisia asemakaavoja tai osayleiskaavoja kaivostoimintaa varten. Käytännössä uusi kaivoslaki edellyttää, jotta kaivos voidaan perustaa, niin se edellyttää, että kaupunki tai kunta tekee sen kaavan. Eli tämä on tämmöinen poliittinen tahdonilmaus siitä, että se ei ole minkään kaavan merkintä, vaan se on poliittinen tahdonilmaus siitä, että tämmöistä kaavaa ei tulla tekemään. Ja silloin sitä ei käytännössä sitä kaivosta sinne voi tulla. Ei täällä ole niitä kyllä kaivoksille taas niitä alueita, koska en tiedä ainakaan minä, missä niitä malmeja on sillä lailla. Kaivos pitää perustaa sinne, missä se malmimineraalisaatio on. Sitä ei kaavoittaja voi päättää, että tuonne se sijoitetaan, jos sanotaan, että kyllä kaivoksille. Eli tämä on semmoinen poliittinen tahdonilmaus. Ja nyt kun mennään tänne alemmanasteeseen kaavaan, esimerkiksi tämä Ruka-Kuusamon välialueen kaava, sen kaavan maan käyttö on rakennettu niin, että kaivostoiminnan sijoittaminen sinne käytännössä on vastoin sen yleiskaavan toteuttamista. Ja silloin sitä ei tulla kaavoittamaan, koska tässä on tämmöinen merkintä. Tämä on hyvin monivivahteinen tämä maankäyttö- ja rakennuslain lainsäädäntö ja terminologia. Niin kuin täällä peräpenkistä kysyttiin tätä terminologiaa, niin tämä on haastava. Mutta niin kuin sanottu, niin tämä on semmoinen poliittinen ilmaus siitä, että sitä ei tulla tekemään. Sanoitte, että ei voi kaivottaa uuden kaivoslain mukaisia kaivoksia, niin onko mahdollista, että sinne vielä vanhan lain mukaisia voidaan saada aikaan? Ei, koska uusi kaivoslaki on voimassa ja se on syrjäyttänyt sen vanhan, mutta ne kaivospiirit, mitä täällä viitattiin, että virkamiehet on piirtänyt niitä kaivospiirejä, niin ensinnäkin se lautakunta kyllä päätti asettaa nähtäville ja ne on merkintöjä, jotka on syntynyt. Sinne aivan samalla lailla kuin kiinteistön raja haluttiin tai ei, siellä on voimassa oleva rajoite ja ne kolme kaivospiiriä, mitä taitaa Drakonilla olla enää Kuusamossa, yhdenne halusi poistettavaksi, niin ne on siellä haluttiin tai ei, kun niitä ei poistettu. Ja se kaava, jossa sanottiin täällä, että ne on sinne merkitty, niin siinähän todetaan, että tämä ei oikeuta mihinkään muuhun. Se on informatiivinen merkintä, että ihmiset tietää, että sinne on kaivospiiri saanut oikeutensa, sillä ei ole sen kummempaa merkintä. No niin, ja nyt mennään sillä tavalla, että uudet puheenvuorot on aina etuajoon oikeutettuja, ja siellä on sitten vaaleja herraa siellä ensin, jos jääkin aikaa. Tässä on puhuttu nyt tästä kaavasta vähän puoleen ja toiseen, mutta mua kiinnostaa se, että jos tämmöinen kaava hyväksytään, mikä on mahdollista, edes mahdollista, että tätä kaivostoimintaa täällä harjoittaa, mitä Kuusamon kaupungista hyötyy? Paljonko sitten tulee euroja Kuusamon kaupungille, tuleeko niitä vai meneekö niitä euroja? Tämä on puolessa välissä vasta tämä koko asia, koska päämäärähän on se, että tehdään sellainen kaava, josta on Kuusamon kaupungille tuloja ja hyötyä. Sillähän tuo pitää kaavassa olla huomioitavissa. No niin, ja sitten on seuraava, joka ei ole vielä käyttänyt, niin on tuota, siellä Teron vieressä on tuo silmälasipäinen henkilö. Tulee nähtäville nyt se Ruka-Kuusamon kaava tässä kanssa. Niin tämä on varmaan ihmisiä, että sitä ei ole nähty. Taitaa kaupungin virastolla olla. Nyt keskitytään tähän kaavaan, niin se on nähtävillä. Aika saa myöskin. Ja sitten Mikko, oikeastaan Mikko, ole hyvä. Joo, herra puheenjohtaja. Puhutaan matkailukaupungista Kuusamossa, niin tämä kaivoskeskustelu on aiheuttanut jo useamman vuoden ajan ja varmaan jatkossakin aiheuttaa todella isoja menetyksiä paikkakunnalle. Meillä on jatkuvasti olisi tulossa sijoittajien Kuusamon ja Ruhan ympäristöön rakentamaan kiinteistöjä, jotka tuo meille tuloja
pitkässä juoksussa jatkuvasti, puhumattakaan, jos on vuokrakäyttö tai vastaava, niin matkailutuloja ynnä muita, koska on käynyt lehdissäkin paljon keskustelua, niin tämä epävarmuus, niin tämä tuottaa jatkuvasti meidän kokonaistappioa. Maanantaina sain viimeksi Etelästä erään sijoittajan soiton, että hän haluaisi Kuusamosta ostaa Rukan pohjoiskunnalta tontin ja rakentaa sinne noin 1 000 000 mökiä. Mikä on se kaavustilanne? Että en pysty vastaamaan siihen, että asiaan käydään kyllä keskustelua. Eli tämä yleinen tietämys ja vaikutus on negatiivinen ollut useita vuosia. Ja tällä hetkelläkin on paljon niitä kysymysmerkkiä näillä sijoittajilla. Meillä pitäisi tässä asiassa niin selkeytyä ja saada nämä asiat raiteille. Ja selkeästi tuosta kaavaluvusmallista, mikä oli tämän yhdyskuntatekniikan esitys, se harppimalli, niin se oli kyllä suorastaan torso. Oli hyvä, että kaupunginjohtaja käytti maalaisjärkeä ja piirti pikkasen paremman kuvion, josta nyt käydään keskustelua. Ollaan paremmalla linjalla. Ja siitä vesistöjen saastumisesta, jos se kaivos tulee, niin se on kaikki ne vedet laskien joka tapauksessa tulee Paanajärveen. Ja siellä on sellainen laskunperiä, että pienikin lirausmyrkkyjä, niin tasaan tarkkaan maksetaan 100 kertaa. Kiitos. Tuohon vastauksen, että sinänsä tämä luonnonvarojen käyttösuunnitelma ja tavallaan niin kuin siihen perustuva tämä kaavatyö, niin me tajutaan olla ensimmäisiä kuntia Suomessa, joka perusteellisesti tämän Velimäestä ole hyvä. No, kiitos puheenjohtaja. Tuossakin on nyt, kun katsotaan tuota karttaa, niin on MP-alueet, niin siinähän on jo niin kuin metsän käytännössä näkökulmassa, jos katsoo itse, niin siinä on melko paljon rajoittavia tekijöitä. Eli esimerkiksi hehtaarien isompaa kaatehakkuu tai esporttihan, mutta mahdollisimman tyrmoa. Ja sitten on noita MA3-merkintöjä, jotka ei ehkä tällä hetkellä vaikuta. Mutta jos sinne alempiasteinen kaava laaditaan niin sille alueelle, niin sitten tulee tahrajohteita. Että kyllä siinä aika paljon on niin metsän käytön osalta vielä sellaisia asioita, mitkä pitää selvittää vielä tarkemmin. Eli se voisi olla niin, että siitä pannaan sitten metsäomistajat ja maanomistajat tämän kaavan niin kuin maksumiehiksi tavallaan, että niille tulee niitä rajoitteita. Että se voi olla semmoinen. Sillä kaavoituksella haetaan kuitenkin, se otetaan se alue johonkin muuhun käyttöön tavallaan kaavoitetaan kuin sinne metsätalouden. Et ne merkinnät pitää olla kyllä sitten semmoisia, että tuossakin oli nyt tuossa Riita-esityksessä se ei ollut se tämä VR:n tuo alueen metsänkäyttöhän ei ollut niin kuin hallituksen linjassa. Et, eli metsälakien mukaan voitaisiin metsiä käsitellä. Että se puuttuu. Eli kyllä siinä niin kuin paljon on vielä viilattava ainakin metsäomistajan ja maanomistajan näkökulmasta, että voidaan tähän tyytyä. Ei voi olla niin, että me kaavoituksella ruvetaan rajoittamaan maanomistusta ja metsäomistusta, että hakea lupia jostain taholta, että saadaan toimia. No niin, tässä ihan kun siellä huijataan nyt osa useammin, siellä on vielä Lassella on ja sitten oli Eskolla ja sitten on Mikalla. Ja näihin mukaan mennään. Ei kannata huuta, että ei se nopeutu. Mikä vastaus? Puheenjohtaja, esimerkiksi tästä RMY1-alueesta, tämä matkailun ylialue, niin kyllä täällä lukee, että metsätalous on alueella sallittu metsälakien mukaisesti, että onko siinä virheellinen esittelyaineisto vai mikään, mutta kyllä se tänne on. No näin minäkin muistelin. Joo, meillä oli tuossa kalvolla, meillä oli väärä teksti. Eli ne sanat ja lauseet oli muotoiltu toisin tähän virallisen. No niin, Lasse, olepa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Lasse tulee täältä Kuusamosta. Mitä tuohon Pekka Virtasen kysymykseen, josta minun mielestä ei tullut kunnon vastausta. Hänhän kysyi, että miten nämä kaksi ristiriitaista ristiriidassa olevaa kaivoskäsittelyä hoidetaan keskenään niin, että ristiriitaa ei synny. En saanut siihen vastausta. Kaavakäsittelyssä. Ja vastauksessa Mika sanoi, että täällä ei ole kaavassa, ei oteta kantaa siihen, että kaivoksia haluttaisiin tänne.
vuosi sitten tässä samassa salissa esiteltiin se ensimmäinen luonnollisuus, johon oli merkitty kaivostoiminnan kannalta kiinnostava alue, joka oli sama alue, joka on virallinen Kuusamon uraanivyöhykkeen muotoinen alue. Esiteltiin kaivostoiminnan kannalta kiinnostavaksi alueeksi ja oli äsken, kun esiteltiin, niin samanlainen kaavamerkintä, että kaivostoiminnan kannalta kiinnostava alue, eli selvästikin tänne halutaan varata aluetta kaivostoimintaa varten. Se, että jätetään sitten tästä, siellä oli myös viime syksynä tausta-aineistossa konsultin tekemässä tausta-aineistossa oli tämä Kuusamon uraanivyöhyke merkitty, mutta nyt tässä sitä ei näihin karttoihin tule ja väitetään, ettei täällä ole semmoista uraanivyöhykettä, josta uraania olisi mukana. Eli silloin kun mennään ydinenergialain taakse, niin se ei ole oikea viestiä kuntalaisille siitä, mitä aiotaan tuolla tehdä. Se, että ne uraanit annetaan valua ympäristöön ja vesistöihin, vaikka tiedetään, että siellä on uraania ja sanotaan, ettei tätä ole silloin estetty. Vaan sitten vasta estetään, jos aiotaan myydä se uraani ulkomaille uraanin tuotantoon, jota ydinenergialaki taidottaa. Että vasta silloin otettaisiin kuntana siihen kantaa, niin kyllä se on kuntalaisten harhauttamista tällä tavalla tehtynä. Elikkä pidän tätä menettelyä erittäin huonona. Toistan, minkä Pekka Virtanen sanoi, että miten nämä kuka osaa yleiskaavan ja sitten tämä strategisen yleiskaavan keskenäinen ristiriita aiotaan hoitaa. No niin, minä olen Mikael ja sitten Viitte saa tästä. Puheenjohtaja, minä toistan sen vastauksen. Eli tämä, minkä minä nyt oletan, että tässä on kaikkein oleellisin kysymys, on tämä matkailun ydinalue ja onko sitä merkitty sinne Rupakuusamon kaavaan ja etenkin tuota, että alueelle ei tulla kaavoittamaan kaivostoimintaa. Se kai se on kuitenkin se asia, mistä halutaan tietää. Se on voimassa, koska sitten jos siinä alemmanasteisessa kaavassa puhuttu mitään, se on poliittinen tahdon ilmaus, niin Kuusamon kaupunki ei sen mukaisesti tule kaavoittamaan. No niin, muilta osin on toki tietenkin se kaava aikana, jos se saa lainvoiman, niin on voimassa. Riittää nämä ilmaisua ei voi siihen raulle osa yleiskaavaan. Se ei kata edes koko tuota aluetta. Se voi laittaa sinne kaava-alueelle. No niin, riittäpä nyt, olepa hyvä. Joo, siitä uraanivyöhykkeestä se tosiaan oli meillä siellä lähtötiedoissa, mutta että tähän yleiskaavaanhan sitä ei tietenkään ole otettu, vaan että meillä on tuo rajaus, se kieltohan koskee nyt koko kuntaa, että koko kunnan alueelle kunta ei kaavoita uraanikaivosta. Mikä on uraanikaivos? No niin. Se. Joku voisi vastata siihen kysymykseen. Siinä on vastattu kerran ja se vastattu. No niin, me mennään eteenpäin ja mennään pyydettyjen puheenvuorojen mukaan. Onni Männi tuo seuraava, niin nämä vastataan kysymyksiin. Jolla meillä on kuulemassa jotain ei ole kysymyksiin, vaan pitää vastata kysymyksiin. No niin, Onni Männi tuo kysymyksiin. Onni. Joo, no Onni Männi. Kyllä minä kiinnitin huomioon, kun puhutaan kaivostoiminnasta ja sanotaan, että ei sallita kaivostoimintaa, mutta louhintaa sallita. Eikö se ole ihan sama asia, jos sallitaan jossakin louhintaa, mutta ei kaivostoimintaa? Tällainen yksinkertainen kysymys. Ja kyllähän se kaupunginhallituksessa linjattiin sillä lailla kaavakartta, mikä menee nähtäville. RY1-alueella ei sallita minkäänlaista toimintaa, ja tuolla VR1-alueen sisäpuolella sitten sallitaan tuota kaivaminen, mutta ei rikastus ja jalostus. Aika selkeästi. No niin, nyt on sitten Esko Leskelä, Mika Flöy, Tero Kokko, ja sitten on se seuraava suolta. Niin mennään nyt toista kierrosta, ja sitten otetaan tästä. Esko, ole hyvä. Joo, kyllä tuo kaava, tuota paljon se on töitä tehty kyllä, ja täytyy laittaa, mutta se pikku lättäryttähän siinä on harrastettu ihan selvästi. Ja tuota, sekin ankkakuvio, niin minä ihmettelen, että miten tuommoiset tuntuu, että pannaan paperin. Se on ihan yhtä tyhjäkäs tuommoiset, vaan esittää. Tämmöisissä kuvioissa, niin kun Rupan kaupunkiin esitetään, niin mitä helkata järkeä on tuota laittaa ankkakuvio ja toiskuushan taustalla. Eihän se mitään näy.
Se on ihan yhtä tyhjän kanssa semmoinen, että tuota isommissa komissioissa pyydetään, että joka matkailu kaupungista aiheuttaa sitä. Siitähän se on kysymys. Ihan tämmöiset kuvisit, sanonko minne heittää? Mutta sitten tuota, kyllä tuo mikä oikeus, että Mäntisellinen oikein taas, että kunta päättää. Se on ihan hyvä, että kunta päättää loppujenvuoksi tämä kaupunkilu. Kaava, se on todella tärkeää, että kaavalle voidaan tämä homma hoitaa. Se on todella tärkeä asia. Kylläpä se on näppituulta, vaikka tässä tuli, kun tämä kunta on järjestelmä. Se semmoinen kaava saa aikaa. Ja kunnon kaava, eli äänkät nyt ehkä pois siitä taustalta, vaan täältä. Eli Rönnin varraa nyt ottaa mukaan tähän tuota vapaaseen alueeseen. Senkin takia, että tässä on tuota kohdallisen alueesta kysymys. Se pitää ottaa huomioon siinä jo tuota. Ja Teuvolemassa olisi tässä näin, Teuvo on siitä Kouvervaarasta, niin kun nyt puhutaan tällainen karhunkierros sinne, niin maanmistelut totta kai se pitää täys korvissa, kun mä saan syntynyt. Ja panette, kun tulemaan se koira päälle tässä karhunkierros, niin ei varmaan tule kaivosta sinne. Sillä kai tuohon tämä saa ratkaistua. Ei muuta. No niin, kiitos. Ja sitten Mika löi, ja sitten otetaan tästä uusi, niin sitten Tero. No niin. Joo, kiitos puheenjohtaja. Mankinen sanoi, että ei hän tiedä, missä on ne malmiot. Me olemme GTK:lle saaneet tausta-aineista ja kaivostoiminnan kiinnostuvat alueet. Meillä on ollut kaavakartoissa olemassa olevat varaukset ja valtaukset, sitä mitä et esitellyt tuossa. Ne kyllä louhinta-alueet, jotka sinä yhdessä kaavakonsulttien kanssa ja Tammen kanssa olet erityisesti pienessä ryhmässä esitellyt kaavan niin sanotulle näennäiselle pienoisohjausryhmälle ja sitten myös ajanut suuren puolueen tuolla läpi valtakunnassa ja tuota kaupunginhallituksessa, niin sinä olet täysin tietoinen, missä on ne malmiot ja missä on olemassa olevat varaukset ja valtaukset, ja sen pohjalta on piirretty nämä mallit. Ja siellä on ulkopuolella merkittäviä malmioita, uraanivyöhykkeellä, uraanivyöhykkeen ulkopuolisia uraanimalmioita. Sitä on kaupungin antanut geologin konsultit ja malmiokartat. Minäkin olen saanut ne 2008 jo kaupungilla. Ja siellä on niitä kyllä louhinta-alueita Kitkäjärven ristunturin välissä, jotka on Draconin varauksissa. Se Pohjois-Kitkäjärven ja Maanikavaara ja Sarvivaara ja Ollan puistot ympärillä, jotka on Dragon Miningin varauksissa, Peltevereen valtaushakemuksessa, Dragon Miningin valtaushakemuksessa, Maxon Energyn varauksissa, Viikasenvaarassa. Siellä on Dragon Miningin valtaushakemus. Vaimosuo, Varmajärvi-alue, Suolavaara, Uraanialmioi. Ne on kyllä kaivostoiminta, kyllä louhinta-alueita. Ja ne on tietoisesti rajattu näin. Ne on koko ajan tiedossa. Mankinen käyttää väärää tietoa, kun sanoo, että hän ei tiedä. Ja hän on keskeisesti määrittelemässä nämä kartat tällä tavalla. Tässä yhteensovitaan kaivostoiminta Kuusamon, ei edes estetä malmietsintää. Ja kyllä, Ruka-Kuusamon kaavassa, sinä olet ollut valmistelemassa sitä. Siinä pitää olla myös ei-kaivostoimintaa alueen merkinnä vastaan. Vähän kevennetysti, että mä monesti kun tuo Kaimo väittää, että mun on tuommoisia valtaoikeuksia, niin aamuisin siihen peiliin katoin ja ei sieltä kertaakaan vielä tuommoisia valtaoikeuksia. Mä tiedän, että se on yhdessä ison ryhmän kanssa. Muistaakseni kaupunginhallitus käsitteli tätä asiaa ja taisi äänestää 22 kertaa. Ja joku siellä taisi hävitä useimmiten. Että nämä menee niin kuin demokraattisesti. No niin, ja näin on ollut tässä kaupunginhallituksen edustajana. Se mä sanon tähän, että tuota, minä en tiedä niistä malmivaroista. Kyllä mä oon tietoinen niistä kaikista kartoista, mitkä on ollut meilläkin tämän kaavatyön pohjana. Mutta tuskin ne kaivosyhtiötkään etsisi, jos ne tietäisi tasan tarkkaan, missä mitäkin on. Mitä on ollut kiinnostunut aika on. Se oli rouva oikea, olipa hyvä. Hei Marja, kyllä on ravintopolusta. Ajattelin, että kertoo oman terveiseni sen, että matkailu- ja luontoarvojen puolesta, niin kuuluu metsätalous ja luontoarvojen kannalta. Tuosta esityksestä oli hyvä muistaa R1, mutta toivoisin ja ehdottisin se ääni, että tuo VR1 on myös. Tuota ne vesimalueet ykkös- ja kakkosvaaravyöhykkeet, kaikki tämä rajattaisi tuon kaivos- ja louhinta-alueenkin ulkopuolelle, jotta meillä olisi paikka, missä retkellä elää ja asua. Ja päivän paras uutinen oli kyllä tuo uuden
se huikea uutinen luonnonretkeilijöille. Se on kasvavan matkailun ala monella tavalla mietittynä, niin että saavutuksellakin ollaan luonnonpuiston rahoista, niin pitää hyvät tiedot, kuinka paljon euroja sekin alue tuottaa tällä alueella, niin yhtä lailla tuo aivan huikea uudistus, aivan mahtava. Mutta tämän kaikessa siihen toivoisin lisää rajoitteita. Kiitos. Jätetään ne aplodit tästäkin debaattista on kirjattu niin, että maa-ainesten ottaminen on muualla kuin suojelualueella sallittua. Muistaakseni näin on kaikilla näillä alueilla. Ja kyllähän kallioperän murskaaminen silloin, kun sitä maa-ainesten ottokäyttöä tehdään, niin on sitten sallittua. Mutta sitä samaa kalliotahan siinä murskataan, kun murskataan kaivosvalta. Sekin on ihan totta. Kyllä se juuri se, että se lähialueelta saataisiin maa-aineeksi, mitä siellä tarvitaan. Rakentamisessa muussa, että sehän on järkevää kumminkin. Tässä kaava tulee, että seuraavassa ottelussa se verkki, mutta siinä ei näin ole. No, meillä pitää nämä ennaltaehkäiset. Urho, olepa hyvä. Tästä Poussun Soivion alueen kalankasvatusalueesta, niin mitä se käytännössä tarkoittaa ja onko kaavaehdotuksen tekijät ollut tietoinen tämän vesistöalueen historiasta ja miten se on rajattu? Riittää. Joo. Muistaakseni tästä jossain sidosryhmäkeskustelussa mainittiin jotain pilaantumishistoriasta. Rajaushan on tehty niiden olemassa olevien vesistöjen kalankasvatuslaitosten mukaan. Ajateltiin, että siinä voisi sellainen keskittymä olla sillä alueella, mitä niitä lampia on. Mutta sen pidemmälle ei ole vielä tutkittu, olisi mietitty näitä ympäristövaikutuksia tarkkaan. Ne uudet kalankasvatusalueet, niin ne on niitä luonnonravintolampia. Urho alus tähän. Tämä historia ulottuu vuoteen 1978, jolloin tämä vesistöalueen pilaantuminen Poussunjärven, Soivion, Raivojärven osalta on lähtenyt käyntiin. Siinä on lukuisia oikeusprosesseja käyty ja joka kerta on pienentynyt nämä tuotantomäärät. Ja nyt on tilanne se, että yksi laitos on toiminnassa ja se on Poussussa. Ja sitten yksi laitos on Soivionnivalla, joka on vain varastoaltana talvella. Ja kaksi muuta laitosta on lopettanut. Ja nyt sanotaan viimeisen 5 vuoden aikana vesistöalue on alkanut elpymään. Tosin vielä tällä hetkellä on happikattaa on kesällä Syvänteissä, Soivionjärvessä. Ja myöskin talvella. Ja sitten 80-luvun lopulta lähtien, kun Iijoen yläosan uittosääntö kumottiin, sinne on ympäristökeskuksen kaupungin kalastuskuntien rahoilla rakennettu virkistyskalastusaluetta. Muun muassa Poussunkoskella on nämä rakenteet ja sitä on kehitetty ja se on hyvää vauhtia lähtenyt, istutustoimintaa on käytetty. Niin nyt tällä hetkellä, jos tämmöinen ehdotus, niin minä sanoisin näin, että ne historiat pitää selvittää, että mitä siellä on ollut, mitä on saatu aikaan ja nyt on saatu parempaan tilaan tämä vesistöalue ja se hipun verran parantuu koko ajan. Eli se on ihan järjetön esitys tämmöinen, että nyt kun on saatu parantumaan, niin nyt lähdetään sitten kellaamaan toiset. Varmaankin tuon osalta, että kannattaa nyt lausua siellä, että ne on ne vanhoista siirtymiä, niitä ei ole kumminkaan niin tarkasti käyty läpi. Nyt oli sitten Terolla ja Teron vieressä ja sitten on Ali. Terolle hyvä. Kysyin tästä, että mikä idea on kaavassa sallia kaivostoiminta ja louhinta pohjavesialueella, vaikka laki kieltää sitä joka kohdassa? No niin, ja siellä sitten vieressä, olepa hyvä. Niin,
lähinnä siitä, että siitä olisi ollut kysyä, että kun nyt puhuttiin, että matkailuvarannon kanssa laskettu tietyn verran lisätyöpaikkoja, ja sitten mahdollinen kaivostoiminta on yksi, joka varannon on laskettu työpaikkoja. Oikeasti koskaan niin kuin miettinyt sitä, että jos tänne tulee yksikin kaivos, niin kuinka paljon täältä jää tänne jää turisteja tulemaan. Miten paljon matkailuun lisääntyy työpaikat sen jälkeen? Mulle ei niinku mahdu se, että kotitalouksissa on ollenkaan. Ja sitten myöskin se että millä lailla te aiotte siitä informoida Rukan ja ympäristön mökien ja kiinteistöjen omistajia siitä, että kun tulee nämä mahdottoman tarvonnallisuudet. Nyt jo viime vuonna juttelin kiinteistöraittajan kanssa, niin hän sanoi, että kun ihmiset on siinä uskossa, että kaivoksia voi tulla, niin ne on pistänyt käymään. Tämä tilaisuus on ihan sitä varten, että tässä kerrotaan, missä nyt ollaan, että saa Tomikaa tässä kommentu. No niin, sitten Ali Manninen. Niin, tähän Urho Kurvisen esitykseen vielä lisää sen verran, että meillä oli ensimmäinen mökki Soviojärven rannalla. 66 valmistui. Ja siellä oli niin hyvä vesi, että meillä ei ollut mitään muuta käyttövettä, kun otettiin laiturin päästä vettä, ja se kävi. Siihen voi kahvin keittää, ja nyt siellä joka syksy vieläkin, vaikka se on parantunut, niin on sitä levää, että saattaa olla kymmeniä metrejä rannasta vihreältä. Ja sitten sinne on kaavoitettu, yksi rantakaava tehty siihen vastapuolelle, 39 paikkaa, huvilapaikkaa. Ja niistä on suuri osa jo myyty ja nyt rakennetaan. Sitten siellä on ainakin 50 kesämökkiä siinä Soivion järven rannoilla ja Pousujärven rannoilla on myöskin. Ja sitten kiinteätä asutusta on vielä runsaasti. Ja sitten on se entinen seurakunnan leirikeskus, joka on uuden omistajan nyt harteilla ja hän on lunastanut sen ja yrittää rakentaa siihen sitten niin kuin elinvoimaista asuinpaikkaa itselle ja sitten näille tietysti ketä siinä nyt käy. Että nyt siinä kyllä tuhotaan paljon, jos tuohon vielä kalankasvatusta ruvetaan lisäämään, kun se yksikin on liikaa, sekin vielä tuhoaa sitä vesistöä. Ja täällä on Iijon yläjuoksu, ja veden virtaamat ovat niin vähissä, että 6-7 vuotta sitten, niin koko, siis 3-4 viikkoa juoksutettiin kalankasvatuslaitoksen kautta kaikki vesi, jota ei voinut saa ottaa kuin 1/3 siitä virtaamasta, niin koski oli ihan kuivilla, Soivionivan kosket. Ja kalankasvatuslaitoksen kautta meni kaikki vesi. Ne olisi kuollut sinne, jos olisi lakia noudattu. Että siellä ei tänne voi enää tämmöisiä suunnitelmia minun mielestä laitettu. Se on ihan sitä vanhaa peruavaa, mutta sitä ei ole käyty läpi vaan siinä, että ihan riittää. Joo, just tämmöistä tietoa me tarvitaan, mitä kaavaehdotuksen valmistelua valmiin, koska näin tarkastihan me ei olla voinut tehdä kaikkia selvityksiä, että me tiedettäisiin nämä paikalliset yksityiskohdat. Elikkä nyt no niin, oliko Elinalla tässä vähän huijat vai näytytkö sinä muuten vaan? No niin, nyt ei ole puheenvuoroja. Mika Flöitä oli itäisenä antamassa Antoa. Minä kyllä pyytä apua. Jaa, Pekalla on sitten Anu, kun se on. Anna on sitten seuraavaksi. Pekka, ole hyvä, ja sitten Anne Murto on seuraava. Niin, puheenjohtaja, kun tuolla matkailujen virki, jää voisi panna sen saman äskeisen kuvan sinne vielä. Kun matkailujen virkityspalvelujen alueella, niin suojelualueiden ulkopuolella maa-aineisten mukainen maa-aineisten otto on sallittu. Minä kysyisin Mika Mankiselta, että onko käytännössä mahdollista pyörittää kaivostoimintaa vain maa-ainesluvilla siten, että sieltä alueelta otetaan vain kalliomurskettä ja viedään se sitten alueen ulkopuolelle hoidettavaksi siitä eteenpäin. Onko tämä käytännössä mahdollista? Olen, että Pekka Virtanenkin tietää tuohon itse vastaan, kun pohtii näitä määriä. Mikä on maanesottamisen määrä siitä pinnasta ja jos on epäilys, niin kuin nyt ilmeisesti on, että maaneksia ottamalla aletaan kuorimaan maanpintaa koko Pohjois-Kuusamosta ja viemään toisaalle sitten rikastettavaksi, niin minusta se on kyllä väärää. No niin, nyt otetaan naisnäkökulmaa. Anne ja sitten Anna oli hyvä. Haluan kiittää kaupunkia siitä, että olet järjestänyt näin laajan ja tämmöisen prosessin, jossa on eri näkökulmilla mahdollisuus tuoda perustelut
kaupungin luonnonvaroja ylipäätään kaupunkia kehitetään tulevaisuudessa. Ja on tärkeää, että tämmöisistä kysymyksistä, jotka joihin on eri näkemyksiä, niin että niistä saadaan tässä ratkaisuja, jotta sitten pystytään keskittämään energiaa siihen, että millä tavalla ylipäätään kaikkia näitä meidän elinkeinoja ja voimavaroja, mitä meillä täällä on, niin hyödynnetään sillä tavalla, että täällä tulevilla sukupolvilla elää. Ja olen jatkuva, että joukkuussa on toimitilaisuus, että nyt on mahdollisuus perehtyä tähän aineistoon, että me ollaan tuttu esitys ja voidaan tutustua tarkemmin ja sitten silloin vielä esittää vielä perusteellisimpia kysymyksiä. Ja olisi tietenkin ihan hyvä, jos se olisi mahdollisuus se osayleiskaavakin saada tässä nähtäville, koska sen nähtävillä olo aika on niin lyhyt. Ja koska se ihmisiä keskustelutaan, niin jos se olisi mahdollisuus lyhyesti esitellä, niin nähdään, mitä siinä paperissa tekee. No niin, kiitos ihan kaupungin puolesta. Kiitos, että tuli se sieltä sittenkin. Anne, olipa hyvä. Anne, mutta edellinen valtuustokauden aikana on päätetty yhteensovittaa. Ja valtuustossa ei ole kolmiitallisia. Ja olen tässä itse koko ajan miettinyt tässä valtuutettuna, että kuka sen on päättänyt yhteensovittaa. Onko Kuusamon kaupungin täytyy ruveta yhteensovittaa? Me ollaan nyt tämmöisessä tilanteessa, että me ollaan tehty tämmöinen luonnonvarakysely. Ja unohdetaan koko ajan, joka markkinointiin ja viestinnässä käytiin läpi, että se tehdään niin isoksi, niin laajasti, ja sillä on suuri vaikutus, kun lähdetään tekemään kaavaa. Nyt jos me otetaan avattaisin sen tuoton, ja jos se oli lähtökohta, että mikä on se yleiskaavaan vaikutus siihen, siihen tuli 1000 vastausta, eri sidosryhmiltä, mökkiläisiltä, asukkaista. Ja mitä siinä nähtiin? Siinä nähtiin kaksi, jotka olivat vähiten tärkeimmät yhteensovittamisen aiheet, kaivannaistoiminta ja tuulivoima. Ja nyt me ollaan kuitenkin tehty sitä itse valtuutettuna, itse yhdyskuntatekniikan valtuutettuna jäsenenä ja lasketaan, ketkä ovat sitä työtä siellä tekemässä. 43 ja yhdyskuntatekniikan valtuutettunassa monta kunnitaulassa. Ja sitten seuraavaksi, se vuosi odotettiin rakomaanimilta YVAa. Ja YVA tuli kaikilta yhteisviranomaisilta hylättynä sen takia, koska siinä ei ollut otettu ympäristöasioita, ei muita elinkeinoja, elinkeinoja tarpeeksi huomioon. Juuri näitä kysymyksiä, joita tulee tässä tilanteessa. Kuinka monta esimerkiksi matkailupaikkoja menetetään, jos kaivosta tulee? Meidän lähtökohtatilanne on ollut tosi hakara, ja nyt me ollaan kuitenkin tässä vaiheessa väkisin ajamassa tätä kaivattua kaavaa. No niin, meillä on 2 minuuttia on se puhe. No niin, ja sitten siellä. Mä oon Tarja, nyt Vakoratarasta kotoisin, ja tuosta matkailu- ja virkistyspalvelualueelta, niin mä näin aivan täysin maailmattomalla ihmettelen tuota lausetta, että kaivoslain mukainen rekastus ja jalostus ei ole alueella sallittua, mutta louhiminen voidaan sallia tarkoin ehdoin määriteltynä siten, että alueelle ei synny merkittäviä maisemavaurioita tai kohtuuttomia ympäristövaikutuksia. Mutta mun mielestä, kun tuossa puhutaan, että kaivoslain mukainen rikastus ja jalostus ei ole sallittua, mutta louhiminen, eli se liittää kaivostoimintaan. Ja kuka se tulee määrittämään, mitä ne on ne ehdot, ja kuka tulee määrittämään, mitä ne on ne merkittävät maisemavauriot tai kohtuuttomat ympäristövaikutukset, kuten esimerkiksi pohjaveteen vaikutukset ja tällaiset. Voi ehkä, jos tämmöinen kaivos varaus tuolle louhinnalle menisi kaavassa läpi ja kaava saisi lainvoimaa ja sitten joskus aikanaan joku lähtisi hakemaan kaivostoimintaa ja tekisi esityksen siitä, millä tavalla se tulee tekemään, niin sehän tulee kutsumaan kaupungillekin lausunnolle. Kaupunki arvioi sitä, toteuttaako se merkintää. Ja sitten se, kuka myöntää sen kaivostoiminnan luvan tai sen louhintaluvan, niin se määrittelee. No niin, siellä oli Vaalasta herra. Mökkiläinen voi rukaa teitä ulkopuolella. Tuntuu, että teillä on aika sellaista kähmintää täällä. Te ette luota ollenkaan toinen toisinne, kun mä kuuntelen tätä keskustelua. Tämä on tämmöinen yleinen kommentti.
sitten kysymys, jonka hän oikeastaan jo kysymys, johon ei vastattu. Oletteko te ollenkaan arvioineet taloudellisesti tätä kokonaisuutta? Nyt teillä on, tässä on matkailutoiminta, joka on sanotaan 100 vuotta jänne, kaivokstoiminta kai 10 vuotta. Ne ei ole riippumattomia toinen toisistaan. Teillä pitäisi laskea niitä kassavirtoja, mitä kaupunki saa sieltä. Pääopittaa ne ja katsoa, mitä kannattaa tehdä. Nyt tuntuu, että sitä taloudellista tarkastelua ei tehty ole, vaan jonkun. Hakkuusuunnitelma on siellä 400,000 kuution luokkaa, niin me ollaan tässä tavallaan niin kuin varauduttu kasvattamaan ja siellä liikkuu jokseenkin samat rahat kuin matkailussa, niin metsätaloudessa. Ihan pitkällä tähtäimellä tämäkin tehdään. Ja nyt oli sitten tuosta Hannu, ole hyvä. Tuossa ensinnä tuo louhinta tuntuu monen kertaan siellä ja sen merkintä tuolla ihan tuolla. Meillä on soraharjoja suojattu paljon. Meidän soran käyttö ja muu estetään muu, niin meillä on pakko, niin kuin muuallakin, tänä päivänä rakennusmateriaalit tehdään kivessä. Eli ne lähes, no suurin osa jo, vaikka meillä soraa on paljon, niin tehdään enemmän kalliomurskettä kuin soramurskettä. Te tiedätte, mistä se johtuu. Eli kun meillä on ne sorakon pohjat, siellä luulee tuotteja, niitä meillä pitää suojaa. Ja meillä on semmoisen tarpeita, että tietää, mitä maailmassa ja siirtäminen maksaa, mitä se vaikutus on, niin meillä pitää olla mahdollisuus. Kun se unehtuu asiat ihan jonkun, niin kuin tämä kaivosasia, niin pahoja asioita, niin kuin tuossa Tuomo mainitti, niin meidän metsän omistaja, kuusamolaisen omaisuus herättää ihmiset. Ne on paljon enemmän kuin missä asunnoissa vielä loma-asunnot päälle, niin kuusamolaisilla on vielä isompi omaisuus kiinni metsissä. Tuolla kaavalla rajoitetaan niin paljon metsän käyttöä, että se on ihan hirviä, mitä metsäomistajat maksaa. Mikä pakko sitä on rajoittaa? Sehän, niin, voi olla, miksi se tehdään kaavaisen? Tehdään. Sitä on kone ajettu ja kaavaisen takia ne rajoittuu. Kuka sitä aijasta? Periaate, mitä koko kaavoitussysteemin rakentaminen tähän yhteiskuntaan on tarkoitettu, että kaavalla mahdollistetaan. Ja meillä ei Kuusamossa keskustella mitään muuta kuin, että kaavalla pystytään kaikki mahdollinen rajoittamaan. Ja kyllä me hukkaan mennään tällä mietinnällä täysin. Mietittäisiin sitä metsätalouden ja muun kautta. Ja sitten kun, jos tarvitsisi, niin lopullinen sinetti, jos ei 43 valtuutettua liittyy. Minne ulehtuu Pro Kuusamolaisen kansanäänestys Kuusamolaisen kesken? Tehdään ja mitataan. No niin, kiitos Hannulle. Kyllä metsätalouden näkemys on käyty siellä virkahenkilökeskustelut, että sinne on kaikki terveiset saatu perille ja hyvin on vastaanotettu. Varmaankin on vielä joitakin asioita, jotka pitää vielä tarkentaa, mutta seuraavassa vaiheessa ja sitä varten se lausunnolla nyt on, että saadaan ne näkemykset vielä. Mutta me otetaan nyt. Tässä on Mika Flöyt tuossa ja sitten on Esko Saajanto ja oliko vielä joku. Siihen pannaan poikki ja lyhyet puheenvuorot. Kiitos. Ja kuten tuolla todetaan, tuolla yleiskaavan luonnoksen niin teksteissä todetaan, että metsätaloutta voi Kuusamossa jatkaa ja kehittää ja runsastuttaa ja jatkojalostamista. Ja sitten, kuten professori Määrtä ja dosentti Pöyhönen todenneet, että kunnalla on kaavoitusmonopoli ja tänne voidaan tehdä sellaiset kaavamerkinnät, ei kaivostoimintaa, malminetsintää, louhintaa ynnä muuta, kyllä metsätalous. Jos kunta haluaa sillä tavalla kaavoittaa, mutta täällä ei ole sillä tavalla kaavoitettu, kun halutaan tehdä sillä tavalla, että joku alue varajataan tällä kirkolla merkellä ja sitten muut alueet tulisi kyllä kaivostoiminnalle tuolla Kitkan muulla, Kitkan ja Reiskan tulen värillä ja Kuusingin ympäristössä ja Olman puiston ympäristössä ja louhinnalla. Eli tämä on se yksi ongelma. Ja sitten mikä tulee vielä, sora tuolla lukee, että maa-ainesteotto, eli soranotto, kyllä, mutta kyllä terveysongelma varmasti on, jos rakennuksiin aletaan uraanipitoista kallioa perää käyttämään. Ranskan Limosinin alueella käytettiin uraanikaivoksien sivukiveä maatilojen rakentamisessa, parkkipaikkoja ja muuten ne säteilee. Kyllä se kannattaa ottaa huomioon, että uraanivyöhykkeitä ei kannata ainakaan talojen rakennuksiin tämmöistä kallioperän mursketta käyttää, ihan terveyssyistä. Pakko minun tämä on sanoa. Täällä on niitä muita kallioperejä, missä ei ole sitten niin voimakkaasti uraanipitoista, mutta uraanivyöhykkeitä pitää rajata erikseen. Ja korostan vielä, että tämä Ruka Kuusamon kaavassa,
siellä on kaivospiirit ja ei rajoituksia kaivostoiminnalle. Ja ne pitäisi olla siellä kaavamerkinnöissä ja sen kaavan yhteydessä. Ja Mankinen tietää sen ja olisi voinut mahdollistaa sen. No niin, ja siinä tiedetään ja tunnetaan. Maailmassa on ensimmäistäkään uraanikaivosta, joka ei olisi ennemmin tai myöhemmin aiheuttanut merkittävää ympäristökatastrofia. Koska tämän kaavan tarkoitus, niin kuin tuossa aiemmin jo puhuttiin, on varmaan ohjata resursseja ja energiaa hyvin asioihin, niin mä ihmettelen kauheasti sitä, että Kuusamon kunta ei kykene vaatimaan sellaista kaavaa, jossa nämä riskialueet suljetaan yksiselitteisesti tällaisesta kaivosta. No niin, hyvää luontoväki. Järjestäjien puolesta minä kiitän ihan tästä rakentavasta keskustelusta. Näin iso joukko, saatiin tänne varmaan joku 30 puheenvuoroa vietyä läpi ja ihan semmoisia kysymyksiä. Varmaankin tämä kaava on luonnos, se on lausunnolla ja siihen odotetaan nyt niitä kannanottoja. Ja se käsitellään vielä varmaankin huolellisesti läpi. Ja sen minä sanon kyllä päättäjien puolesta, vaikka siellä vähän rivien välissä kohta huokuu, että avoimin mielin tätä on kyllä eteenpäin. Kaikilla on ollut mahdollisuus kertoa kantansa ja ne on pyritty ottamaan huomioon. Ja tämä on demokraattinen prosessi, että se joku tuntee, että hänen painavaa sanontaa ei ole huomioon, mutta kyllä se omassa suhteessa siinä demokratian kanssa tulee huomioon. Thank you.